Hei vaan kaikille! Mikko tässä ja tänään pelataan ensimmäisen kerran koskaan mun kanavalla niinku tarkoituksellinen kommentary Battlefield 3:sesta. Ja mä pelaan PC:llä, niinku Battlefieldia kuuluukin pelata. Se on PC-peli! Sitä ei pelata konsoleilla. Ja mä ikävä kyllä pelaan Team Deathmatchia. Päfää ei kuulu pelata niinku Team Deathmatchina, mutta niistä, jos mä olisin mennyt pelata Conquestia ja muuta, tästä videosta olisi tullut ihan liian pitkä. Niin mä sen takia menin sitten TDM. Ja on ehkä saattanut ehkä vähän nopeatempoisemman videon. Ja mä en tässä nyt muuten ala selittämään siitä, että minkälainen peli Päfä on, ja ala jokaista pientä pilkkua selittämään siellä. Mutta sanotaan näin, että aivan varmasti joku siellä kysyy, kumpi on parempi, MV3 vai Päfä? Niin mun mielestä ylipäätänsä toi koko tappelu siitä, mitä niinku vieläkin on, ja vielä isompi oli silloin, kun tää peli julkaistiin, niin että kumpi on parempi, Päfä vai MP3, niin ne on kaksi ihan eri peliä. Et mun mielestä niiden vertailu on täysin tyhmää. Jos sä haluat pelin, mikä on niinku nopea aloittaa, nopea temponen ja ei vaadi niin älyttömän paljon sellaista niinku opettelua ja taktikointia, osta kodi. Jos sä tykkäät semmosesta pelistä, missä on vähän enemmän haastetta sen kanssa, että sun pitää oppia useampi mekaniikkapelistä ja tykkäät pelata oikein taktisesti kaveritten kanssa, hommatkaa Päfä. Ja jos teillä on tehokas PC, jos teillä on tehokasta PC:tä, älkää hommatko Päfää, koska konsoleilla Päfä on yksi kuppanen paska. Joo, niin siitä sitten sen enempää, ainakaan vielä. Saa nähdä nyt vaan, että itse asiassa kuinka hyvin saattaa ehkä vähän sen lagia näin aluksi. Mun saattaa olla turhaan korkeat asetukset. Ei näemme. Okei, katsotaas. Mä joinasin kesken kaiken, joten mä en oo ihan in the swing of things, mutta katsotaan, jos tästä lähtis. Mä en oo vähän aikaa pelannut Päfää, ja mä oon vasta rank 15. Mulla on ollut tää siis jo hyvän aikaa, mutta mä en oo paljon tätä vielä pelaillu. Yleensä kavereiden kanssa mä yötetään semmosa semisuurella porukalla. No niin, siellä on jo samanteen vihollisia. Että minkä takia tätä TDM:ää ei Päfäs kansi pelata, se, että täällä on älyttömästi ihan siis semmoista ihan sooloilujengiä ja semmoista sähläämistä. Ei oo niinku semmoista kunnon rakennetta sillä pelaamisella, että kaikki vaan juoksee ympäri ja ampuu. Elikkä tää niinku muistuttaa kaikista eniten kodia tällä hetkellä, tää pelimuoto. Mut ei kuitenkaan. Sitten kanssa se syy, että minkä takia mä en tehnyt Päfästä niinku videota, on justiinsa se, että tätä ei oo niin simppeli pelata yksin, tätä tykkää pelata enemmän niinku kavereiden kanssa. Siis kyllä tätä yksinkin silleen pelaa, mutta paljon paremmin jaksaa kaveritten kanssa pelaa tätä. Koska tää peli on niinku suunniteltu periaatteesta varten. Otapas siitä vähän helttiä. No ei, no ei kelpaa siitä, selvä. App, siellä on pihollinen takana nyt. App, siinä on tyyppi. Joo, lataapa. Se kupsahti, en mä saanut sitä tappua siitä, mutta okei, siellä oli joku. Justiinsa tämmöstä tää meininki enimmäkseen Päfäs on, että enemmän on sellaisia, että ei tiedä mistä vihollinen ampuu. Joutuu ajattelemaan ja olemaan paljon varovaisempi. Kodissa sä voit vaan juosta ympärissä, Päfässä sä saat pahemman kerran selkää, jos sä juokset ympärissä. Paitsi jos pelaat konsolilla. Koska konsolilla on kuppane paska. Mä oon tosi hyvä ampumaan, kuten huomaatte. Mä voisin käydä parantamassa ton, mutta se on sen verran riskiä, että mä nyt en sinne mene, koska mä en tiedä mistä viholliset on. Siellä on yksi ja mä kuolin siihen. Joo, mites kaikilla menee? Mulla menee ihan hyvin. Tänään oli ihan jees päivä tuolla työmaalla. Sika paljon tuli tehtyä. Toisin sanoen ei yhtään. Tähän hyvin näytäis tällä hetkellä toimivaa. Mulla on asetukset kaiketi hailla. Mutta tää on tää Päfä 3 siitä syystä kiva, että niinku tää näyttää tosi alhaisilla asetuksellakin hyvältä. Sen takia tää näyttää konsolellakin ihan jeesiltä, mutta voi sitä rösöreuna määrää, mitä konsolella on. Mä pelasin aikoinaan Päfä 2 ihan sikana, kun se oli niinku uusi peli.
pelasin PC:llä sitä jatkuvasti. Nyt se on aika lailla kuollut, kun Päfä 3 ja nämä kaikki Bad Companyt sun muut tuli. Mutta Päfä 2 oli ehdottomasti parempi kuin mikään Bad Company tai mitä. Tuossa taas se ei se vaan, ei sieltä tulee. No niin, se tuli. Volkstruugesta voisin sanoa sen verran, että mä jatkan MGS4 vähän ajan päästä, ja kun mä pääsen Penumbran läpi, niin mä aloitan sitten ton Dead Spacein. Mä teinkin siitä sen yhden Walkthrough-esittelyvideon vähän aikaa sitten, mutta mä varmaan aloitan siis sen ihan... Lappas vähän HP:tä siitä. Noni, se kato siellä, noin. Noni! Näkäs näin. Sitten jos tota niin, joku alkaa siellä kommenteissa itkemään, että Päfässä ei muuta tehäkään kuin kämpitä, niin itse asiassa ainoa pelimuoto, missä sitä voi sanoa kämppimiseksi, on justiinsa tää TDM. Conquestissa ja muissa ne suojelee alueita. Koska siinä on pointtina se, että suojelijat suojaa. Tietenkin sitä saattaa alkaa miettimään, että ärsyttää, kun toi yksi tyyppi istuu kukaan tuolla nurkassa, mutta siinä vaiheessa pistetään mietintämyssy päähän ja otetaan vähän taktiikkaa siihen pelaamiseen, ettei vaan juosta sinne niiden keskelle ja yritetään tappaa niitä. TDMS asia taas on ihan toisin. Tää on tämmöstä yhtä sähläämistä jälkeen aina. Squad Deathmatch sen sijaan. Se on ihan vähän hauskempaa, että otetaan 4 niinku tiimiä. Ja sitten 4 tiimiä tappaa toisiaan. Mutta jos joku juttu on, mistä mun pitäisi niinku löytää valittamisen aihetta Päfässä, niin on se, että ajoneuvot kestää ihan liikaa. Että tässä siis on pari hahmoluokkaa, ketkä saa niinku singoja. Ja ne singot on tarkoitettu tietenkin niinku ajoneuvojen tuhoamiseen. Niin yksikin tankki, vaikka sitä kukaan ei korjaisi, se voi kestää jopa 3 tai 4 tankin niinku ohjusta. Ja se on mun mielestä ihan liikaa. Että mä tiedän, että tankki tosielämässä kestää, niinku aika paljonkin voi kestää. Mutta nyt jos puhutaan ihan pelattavuuden kannalta, niin se on ihan liikaa, etenkin kun tää sotilas sitten lataa sen sinkonsa hyvin hitaasti. Päfässä on myöskin paljon enemmän varaa pelata niinku miten haluaa. Jos sä haluat olla sellainen ns. Tukeva pelaaja, mikä ei suoraan taistele, se on hyvinkin mahdollista ja sä silti saat levua. Sä voit olla lääkintämies, että sä vaan hengaat täällä niinku takarajalla ja parannat kavereita, annat niille HP:tä. Sä voit olla insinööri, että sä korjailet ajoneuvoja. Sä voit olla niinku antaa panoksia. Vaikka mitä, sieltä tuli Hedu. Koska mä oon niin pro. Ja tässä on paljon enemmän erilaisia tapoja pelata. Ja tietenkin tää tosi paljon kannattaa tiimityöskentelyä, että mitä enemmän sä autat sun tiimiä, sitä enemmän sä saat tasoa, sitä paremmin sulla menee. Tässä ei oo vaan väliä sillä, että kuka tappaa eniten lössiä. Tai TDMS tietenkin. Mutta... Oho, kato. Mun nimi on Kassikotka 32CM, koska se on hyvin miehinen ja aikuismainen nimi. Aluksi oli Mikkomies, mutta tässä pystyy vaihtamaan sentään nimensä. Ja toinen juttu kans, mistä mun pitää valittaa, ihan pakosti, on pakko, on Origin. Ja se on siis tämän Electronic Artsin tää ihme pelien jakelukanava systeemi, joka ei todellakaan yritä olla niinku Steam, ainakin niitten mukaan, vaikka se yrittää. Se on yksi roska, se ei ikinä toimi, se lankaa, se vie sikana tehoja. Että vaikkakin sitä niinku nettiselaimena käytettävää serveriselainta osa oppii käyttämään, niin se on silti niin paljon helpompaa, että sä voisit vaan suoraan startata pelin, mennä sieltä serverlist ja valita minne sä haluat mennä, sen sijaan, että sun pitää nettiselaimena käyttää. Ja parasta on vielä se, että jos sulla ei toimi netti, sä et voi pelata Päfä 3 single playeria edes. Koska se haluaa mennä sen... Paras joku muu se. Okei. Okay. Ottaa tosta vähän HP. Niin, sä et voi edes singleä pelata, koska se välttämättä haluaa mennä sen Originin Battlelogiin nettisivun kautta. Se on ihan kehä. Rikos pelaajakuntaa vastaan. Ylipäätänsä EA ajautumassa melkein kuin Activisioniksi nyt, että ihan niin paljon yrittää hamstata rahaa nyt siis ihan kaikesta. Sillä aika kaikkien pelitalojen kuningas Valve vaan istuu siellä syrjäisessä huoneessa ja on paras. Sitä ne tekee, ne vaan
on parhaita. Ai. Ja Valvehan siis oli tää pelitalo, mikä teki Steamin ja Team Fortress 2. Sinne putos se. Siellä on mies. Se kuoli. Hedu. Mut yhtä juttua ei kovinkaan kodionne pysty totani kiistämään. Tässä pelissä on aivan loistavat grafiikat. Au. Ehti perhana. Ois kiva morata joku, koska se on kivaa tässä. Tosi tosi kiva. Siellä on joku. Se kuoli. Sitä naatti perää. Tässä on myöskin tuhoutuva ympäristö, mutta se on ihan kuppasta tässä. Siis tää on niinku ihan päälle liimattua. Rakennukset tuhoutuu tietyistä kohdista ja... Bööö. Sä oot tyhmä. No siinä on semmonen päffävideo nytte. Mä tiedän, että useat on semmoista halunnut. Ja nyt on. Vaikkakin mä vaahtoan kuin mikäkin vesipotous tässä videossa koko ajan. Selitän jostakin ja pölpötän ja puhun, mutta... Jos ette tykkää, niin älkää kattoko, hehehehe. Elikkä MGS4 walkthroughia tulossa lisää ihan lähipäivinä. Hei, Service Star AKC, fuck yeah. Joo, ei mulla sitten muuta, että morjens.